No niin, tervehdys taas. Aattelin, että tehdäänpäs tämmöisestä oikein hyvänä siistinä säilyneestä raketin 70-sestä. Vähän tarinaa. Tässä on aika kivakin tarina taustalla. Niin. Tämmöinen tuli tuossa useampi vuosi sitten hommattua, niin kaverin kautta sai vihjeen, että yhdellä vanhalla miehellä on tämmöinen saha, raketti, ja että se ei sitä tarttisi. No, se oli 80-vuotias mieskin jo. Ja mä ajattelin, että no ei siinä mitään, niin käydäänpä juttu sillä ja sitten friendin opastuksella, niin mentiin kattoon tätä ja mä tätä vähän kattelin ja ihmettelin, että kun tää on kuitenkin vanha saha, 78-79 myyty Suomessa, että kuinka tää nyt voi olla, niin kun, onks tää nyt se sama saha sitten, kun tää on näin siisti. Että joo, kyllä tää on, kyllä tää on. Niin se oli se vaari ostanut tän uutena. Ja tehnyt sitten polttopuunsa ja tarvepuunsa tälle. Ja tässä näkee, kuinka hieno tuohonkin on kato teippi laitettu, kun on lähtenyt tarra irtoon. Niin tuohon teipin, tarran päälle. Niin kun laitteesta pidetään huolta, eikä niitä heitellä ja roimita, niin ne pysyy tämmöisessä kunnossa. Niin kun katsoo tota kylkeäkin, se kiiltää kuin uudessa. Niin. Aika lailla niin kuin olin ihmeissä. Mä ajattelin, että kuinkahan paljon vaari sitten pyytää tästä. Tää alkuperäisellä laipallakin vielä. Niin vaari sanoi, että kun hän ei sitä tarvitse ja sä et kuulemma näitä joppaamalla ostan, niin kun hän osti tähän kaksi uutta teräketjua, toinen on paikoillaan ja toinen on paketissa, niin saat sahan ilmaisiksi, mutta ketjut maksat. No, minä maksoin, mä en muista, niissä oli hintalappu oli siinä paketissa, niin mä maksoin sen mukaan kertaa kaksi. Tää lähti ihan nyppäämällä käyntiin nytkin. Mä koitin, kun mä toin tän tosta varastosta. Niin ryyppi päälle ja muutaman kerran nyppäsin. Tää oli tulilla. Niin mä kysyin sitten sieltä vaarelta, että ei sulla muita sahoja ole. Ei hänellä ollut kuin tämä yksi saha. Että hän ajatteli, että kun hän ostaa hyvän sahan, niin se riittää hänelle loppuun iäksi. Ja kyllähän se näin vaan oli. Kun katsoo, niin täällä on tarra vielä tuossa sammuttimessakin tallalla. Rukkanen on vähän tuosta syönyt maalaja. On se kyllä. Ja tääkin niinku, tää on kaikki alumiini ja toi on muovia, toi sytytystulpan suojus. Ja on painava. Voin kertoa, 8 kiloa painaa. 8 kiloa painaa, 70 kuutioa. Tämä on Jonseretsi, myyty Suomessa rakettina. Helsingin maantuoja, Tuomo. Tuosta ne nyt vielä näkyisi, kun saisi kuvaa. Että voimaakin tässä on. Ja jos niin kuin tuolta joskus netistä on katsellut, kun on kustomoitu sahoja, on vähän kromailtu ja tehty vaikka mitä, niin tämmöisestä saisi hieno siihen. Koska tässä on just niin kuin tämä joku puhaltimen koppakin. On niin hienosti kaikki muotoilut ja niin vimosen päälle, että tätähän nyt ei missään nimessä kannata alkaa pilaan. Ei missään nimessä, mutta että on kyllä pysynyt siistin. Tuon huomasi tässä, kun pyyhin pölyjä pois, niin
ton verran on tullut tähän sihtiin väliä, eli popniitit on löystynyt. Ne olisi helppo vaikka uusia siihen, mutta minkä takia sitten ne ei ole alkuperäisiä. Ja kun jaha. Pikkusen puristusta. Ja kun katsoo, kun alkuperäinen naruki, niin sitä ei ole meinaan kiskottu. Joillakin on niin hölmö tapa, että vedetään tänne johonkin sivuun. Niin kyllähän se naru kuluu, niin tätä on vaan niin kuin nypitty suoraan tänne ylöspäin. Niin. Siinä on vaari pitänyt kyllä sahastansa huolta. En tiedä kuinka tämä näkyy niissä kuvissa, mutta että kun tämä kiiltää kuus. Näitä tulee harvoin vasta. Ja tämä on ilmeisesti ollut kyllä sen ikäluokan aika laillakin niin kuin voimakas saha. Kun ollaan siellä niin kuin 70-luvun puolella, loppupuolella. 76, 70, 78, 79 vuonna myyty. Eli no 70-luvun loppupuolta. 76 joo, niin kyllä tässä niin kuin sitä tehoa ja vääntöä on ollut. Että varmasti on ollut vaari tyytyväinen, kun on polttopuita ja mitä nyt onkin kaadellut ja tehnyt tällä. Ja tämä on vielä vanhalla tuolla 38 ketjullakin. On enää aika röyhee ketju. On kyllä mennyt puuhun oikein pudottamallani. Niin. Tämmöisiä on ilo ottaa talteen. Kyllä siinä monet tovit puhuttiin vaarin kanssa. Kertoili minkävoinen oli ollut saha. Ja tosiaan uutena ostanut, niin tämä on voinut maksaakin silloin vielä aika hyvin. Mutta kun hyvän ostaa kerran, niin siinä on sitten hyvällä säkään loppuiäksi sahaa. Ja tosiaan se, että on täysin käyntikuntoinen. Ei sitä monta kertaa, no siitä muutama vuosi aikaa, kun mä ostin tämän ja käyttelin silloin tuossa. Mutta että täällä on sama pensakki vielä tankissa. Ja täällä voi olla, että täällä ei ole vielä mitään etanolipaskaa tuolla tankissa. Että tää on niin kuin vielä vanhana ja kunnon bensaa. Ja sillä se niin hyvin lähteekin vielä käyntiin. Että. Mutta tämmöistä sahaa on ilo esitellä. Mutta kyllä mä sanon vaan, että kuka tätäkin on retuuttanut tuolla tai vastaavaa sahaa mettähommissa, niin kyllä illalla on tiennyt tehneensä töitä. Meinaan se 8 kiloa, mitä tääkin painaa, niin. Se on aika jutikka. Ja sitten siitä mielenkiintoinen, että kun tuota netistä etsi tietoja tästä näin, niin Jenkeissä tätä on myyty Racket 70E-merkillä. Että mihinkä se E on tuosta perästä sitten kadonnut. Sitä en tiedä sanoa, mutta että Jonseretsihän tämä on. Joo, että tämmönen pikku tarina vanhasta yli 80-vuotiaasta miehestä ja hänen sahastansa. No eihän se silloin, jos se nyt on vähän yli 80-vuotias, niin se on ollut silloin 40-vuotias äijä, kun se on ostanut tämän uuden. Mutta että nyt se totesi sen, että on aika luopu. Ja kyllä, jos kepin kanssa kulki, niin ei silloin enää moottorisahaa tarvita. Mutta tuhti oli vielä vaarilla puristus kädessä, kun käteltiin siinä, kun lähdin sitten veneen.
Niin. Työmiehen ote, kyllä. Mutta tämmöinen tarina nyt tuli tämmöisestä vanhasta sahasta tällä kertaa. Että eipä tässä nyt muuta lisättävää ole, kun mä näitä käsikirjoitan. Niin nämä jutut on semmosia, mitä tulee mieleen. Mutta. Toivottavasti joku edes tykkäsi tästä videosta. Ei tässä muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Nyt lopetetaan kuvaaminen ennen kuin alkaa kädet tärisee. Moikka!